siis parran ajoon. Ihan silleen, jos pikkasen otetaan tällä viiksistä ja ihan vähän sitä parrasta on se, että nips naps. Joo, se onnistui täällä nyt pappaita paikkoja. Kuule, meillä loppuu parkkimittareista aika, niin minä lähden. Joo. No niin, tui, rakat, nähditte illalla. Hei! No niin, tänne päin. Anna vaan takkia pois päältä. Nonni. Ja sitten vaatteet likannut tässä hommassa. Kyllä. Sitten on mukavampi mennä illalliselle. Niin on. Vähän siistittynä. Noin ja aloitetaan. Vai sellaista. No niin, mitäs tykkäät tästä uudesta? Tämä on kyllä... No, pikkasen vähän mietityttää tuo vaimon reaktio tästä, että... Onhan tästä aika paljon kyllä lähtenyt, partakin lähti ja kaikkea. No mä ainakin tykkään. Kyllä mä veikkaan, että sun vaimokin tykkäs, että on paljon siistimän näköinen, on seksikkäät ja pörröset. Sun viikset vieläkin. Se on tosi hyvä. Toivottavasti itsekin tykkäät. No kyllähän minä tykkään, että onhan nämä... Kyllä minä nuoremmalta ainakin itsestäni vähän näitä. On se ainakin 10 vuotta. Otetaan tätä pois päältä. Joo. Noin. Anna sulle takkia päälle ja... Joo. No moi Susu, mitäs kuuluu? No mitäs tässä? Oot leikannut viiksiäs? Joo, viiksi sitten otin parraan pois. Juu, on kyllä tosi hienot, juu. Joo, on minunkin mielestä. No, siis... Juu. Tuossa noin, olkaa hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Joo. On kyllä hauskaa teillä. Polipizza jos saisin. Pizzaa. Mulle tosi sama, kiitos. Oppas tuotosta mulle. Joo. No, kilistelläänkö myökin nyt sitten tässä? Joo, kilistellään vaan. Yes. Seksyille viikko. Juu, on kyllä tosi seksy viikset. Kato, Sussukin on tullut. Moi! Moi Riitta. Riitta! Mitä sulla on Riitta, tehty? Riitta, ota iisisti. Istu alas, juu vaan ihan istu kirkasta. vain. No niin, istu nyt alas. Istu vain, meepä istumaan. Istu alas, niin puhutaan. Niin. Missä sun parta on? Istu nyt hyvä. No tämä parturi sanoi, että nämä on todella seksikät nämä minun viikset tarkoitan. Ei vaan viikset. Minä kerkesin ostaa jo helmiä, että minä saan laitettu ihanan letin sulle muutaman helmen siihen partaan. Mitä mä nyt letitän? Ja noikin, no, sä näytät siltä, kun sulla olisi tapettu marsu naamaan. No ei nyt sentään. Hyvähän on, minä tykkään näistä viiksistä. Juu. Minä tykkään näistä viiksistä, ei siinä. Hei. Niin, eikö ole aivan ihanat? Ei se haittaa, vaikka partalla tykkää. Kato, minä vähän tuunasin niitä, niin kyllä se on niin komia tuo meidän Pertti.